choosing that wanting to be protected. And again, here we find ourselves using fear to control populations. Finland is one of those countries in the world where the police quite rarely uses their guns. But despite of this... tilanne olisi, niin kuitenkin aika pian valtio rupesi niin kuin tällä lailla vaihtamaan jonkinlaisessa liittoimissa tai jonkinlaisessa niin kuin, yhteenliittymissä tietoa ja sitä kautta se avoimuus niin kuin lähtisi kasvamaan. Ja tavallaan voi tietysti ajatella, että tämä asevalvonta on vaan niin kuin hyvin pitkälle viety tällainen pikkuhiljaa kasvun sääntö ja tapaukos koko ajan siitä, että miten se voiko nainen ymmärtää sotaa, leikkiä, jossa aikuiset miehet muuttuvat lapsiksi ja eläimiksi? Voiko... Asiaa selvitellään parasta aikaa, että kohta se varmaan onnistuu, mutta WhatsAppia voi laittaa 0401 163 65. Yle X etusivusta. Täällä on Hanna ja Jussi studiossa. Juuri tällaisina kuin olemme. Hanna, tässä ohjelmassa juuri sellaisina kuin me ollaan, niin mehän tykätään kertoa aika paljon lapsuusmuistoja. Se on totta. Pääsisikö taas kertoa lapsuusmuistoja? Et pääse. Niin tosiaan nämä kolme kivikuunelmaa on syntynyt yhteistyössä Harri Virtasen kanssa. Niin ne aaltoilee. Ne tulee vähän eri puolilta ja mä muistan vähän jonkun asian toisen asian. Suomalaisista ja tästä tutkimuksessa on noussut esiin se, että naiset useammin painajaisia. Ja sen lisäksi sotaveteraanit näkivät siellä vuosi 1970. Ai paskaa! Koska samaan aikaan toisaalla, Lahdessa, Etelä-Suomen Sanomat antoi tälle samalle elokuvalle myös samat kaksi tähteä. Okei. Älä tuu se ihan. Jos mä vaikka aloiteltais mun pillatakista. Joo, kyllä. Joo. Niin siinä kohtaa sun tulee semmonen identiteettikriisi, että no okei, jos mä en oo suomalainen, niin oho, mikä mä oon? Tulipas läheltä.